No niin, tervetuloa Klimakossa, minulla on Seska, ja nyt jatketaan tätä Outlastia. Jee, ja me ollaan täällä katolla. Ja mä en pääse tonne. Oh fuck. Ei. Juhuu. Lyökö vetoo, et taas se, mitä mä oon viimeksi jahtas täällä. Jahtaa mua. Sara on mun vieressä. Sara, auta mua. Ei, se on vaan... Ei Sara, mun pelottaa. Sara, auta mua. Mennään tänne. Nää musiikit tee kovin kivat. On vaan huu huu huu. Seurataan vaan näitä jälkiä. Sitten kohta on silleen surprise, motherfucker. Niin, jos mä en tiedä, että sä varmaan haluaisit tätä ideaa seurata näitä jälkiä. Tänne? Tänne. Jep, täällä on lisää jälkiä. Siinä vaan. Mikä mua lähtee jahtaamaan? Hoo! Oh! Kuku. Oh fuck! Sara MP. Kiva. Kameralla glitchaa. Ho! Oh! Juokse! Mene ylös! Ei! Mä en oikeesti tykkää susta! Aaaa! Vittu! Pärvekkää tosta! Oikein, tää on rokujärjestöjä toi tyyppä. Joka kerta, kun mä menen tänne kouluun. Hei, siinä oli ovi, mene siitä. Fine. Tästä eka pääs mun tää mennä. Niin. Kukkuu, homo. En mä pääse. A. Tosta. Kipe. Hyppä. Mitä kävi? Mitä käy? Oh, fiksu. Mene mä menen. Mene ovesta! Minä mä menen, minä mä menen! Ei se kai seuraa sua enää. Ei ainakaan kuulu musiikkia. Jesus Christ! Mä vihaan tätä kuulupaikkaa enemmän. Ovis se on paljon kivempi. Se on paljon kivempi se paikka, missä mä oikeesti oon. Vai onko? Mä en tiedä. Oikeesti. Joka helvetin kerta, kun mä tuun tänne paikkaan. Mä vihaan koulussa. Koulu ahistaa mua. Tää on niinku koulu ahistaa mua kymmenkertaisena. Fuck off. Minä on tää mennä nyt? Tossa on toi ulkoplace. Mä oon vaan täällä ulkona enimmäkseen. Jos mä tongin roskiksista avainta. Mitä nää on? Okei! Okay. Pitäis mä oikeesti mennä? Ei. Joo. Yeah, we're going on a trip in a very rain. Ei vittu, vittu. Saatana. Okei, okay, sori skiroille. Mut oikeesti, haluaisitteko te pelata tätä? Kivasti pattereita. Ei, ei. Won't be a bad time for you. Ei. Se oli blocked. Onks tää nyt joku auki täältä löytää? Joo. Hetkinen, täällä oli muitakin luukkuja. No niin. Oh no. Saraa. Mä tykkään tästä pelistä. Miksi pelaa sitä sitten? Koska it's my mission. No, aina sit se on mun tehtävä päästä tällä tiellä. Voi vittu. Mene. Minne mä menen? Sinne. Kiipee!
Kiitos! Vitun. Tää koko saatanan place on syöpää. Tää on syöpää. Täällä on tää lappu. Siinä lukee don't tell jotain. You're not alone here. What? Sä sanoit, että mä en oo yksin täällä. Come on, tää peli on ihan syöpää. The little... Oh, tässä on vitun paha jumpscare varmaan. Missä se on? Sara! Mä... Tää on syöpää. His palms are sweaty. His palms are heavy. His vomit on his sweater already. Mom's spaghetti. But in the service, like, but he's nervous. But on the surface, he looks calm and ready. To drop bombs. Jess, are you there? Look scared. Miks mun jalat on näin ylällä? You okay? You cool? Jaa, me ollaan taas täällä. Tämä mihin sanotu sussa kivassa paikassa. Sun sanojen mukaan. Tää on se niin sanottu paras paikka. Mut ei tääkään mikään kiva paikka oo. Pitäis mä mennä tänne. Oh fuck. Slide into your DMs, like. Missä me ollaan? Onks tää mun tyyppi näin lyhyt vai mitä ku? Mä olin kokonaan kyykyssä. No, kerro ku iso saakelin järvi se on. Mennään ihan rauhassa. We take our time. Meikkaan, että tämä on se oikeus. Mun käsi Twitchaa koko ajan. Se on Twitchin koko pari päivää. Ei sitä striimaa sitä Twitch-paikkaa, mutta... You know what I mean. Ehkä. Mene, älä jää tolli. Mene, Blake. Blake, olisiko kiva lähteä kotiin? Jep. Älä herää. Et herää. Ja sä et laita sun varvasta sinne. Ai vei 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 vei. Se joka pystyy pelaa tän pelin ilman kiroilematta saa minulta mitalin. Onks tää patteri? Eikö se vaan valo aika heikki? Onks täällä vaikka soutuvene? Miks mä sanon soutuvene? Pitääkö vettä, mä menen tähän joku repäästä, mä vettä ei kuolla. Tiedänty. Niinku, tässä ei voi tulla sitä saatana juttua perään. Mut mä kuulan tän ihan vitun peliä. Edelleen mä haluan niin jänkät musiikkia näihin. Jes, on hyvä, että oot lukossa. Älä avaudu ikinä. Mä saisin kuulla. Tuo ovi liikku. Loistava. Sara MP. Ihanaa. Mä haluun... Mitä ne on? Onks nää kaloja? Tuoretta kalaa. Tuoretta. It's the key word here. No. Mä tuun sisään! Hyvä. Mä sain käyntiin sen. Tää. Nyt mä lukitsen sit mun takana joku tyyppi, sit mun täs mennä tosta ja sit ois oh yeah baby. Come here baby.
I'm fucking scared. Hey, what's up guys, it's Scarce here. Today we're gonna have a double upload. Matosis up! I can't shake this feeling. How? Going through the motions. Going through us. Mä ajattelin, että mä saatan tehdä tästä extra pitkän jakson. Se aina riippuu kuinka kauan mä jakson pelaa. Mut miten mä nyt menen? Tänne varmaan. Mäkeä. Oh, soutuvene. Siinä on vähän reikiä. Se varmaan uppoo vähän nopeen, että en mä nyt ehkä sitä. Mä kuulen sen muija! Mä itkettäin valmiiksi. Se muija tulee tosta ja sitten, hei tyyppi, miten mennään, mä vittu raiskaus. Mitä? Missä siis me jotain? Look at the moon. This is ground control, David Bowie. Se muija on täällä. You want some fuck? Mitä mä pitää kuvata? Miksi mä pitää kuvata tätä? Näitä. What? Aa, mä pitää varmaan kuvata tätä. Niin, mitä mä pitää kuvata? Tuollinen. Mä en saa mitään selvää, mitä siellä on. Näyttää kai siltä you want some fuck linnoilta tossa vaan samalla. Okei. Okay. Milloin viimeksi tää meidän tyyppi on syönyt? Varmaan viimeksi kun joku oksenti meidän päälle, niin meillä oli suu auki. Täällä on joku yhteys soittamassa, kun kuuluu hyvä musiikki. Parkour. Jappa! Okei, okay, dyn. Jos sä vaan kuulis nää viisi näitä, oi joo, melkein. Pitäisikö mun hiilaa itteni? En mä voi. That's sad. Sad story, bro. Oh no. Mä oon niin onnellinen, että mä oon täällä enkä siellä koulussa. Jos mä voin joudun vielä kerrankin sinne kouluun. Fuck that. Mikä siellä huutaa? Älä sano, että se on se akka. Mä tuun sisään! Mikä on tämä ääni? Pada taas. Terve tyypit! Miten menee? Älkää jos te huomaatte, että mä valan GTAta. Ei kun GTAta, kun Outlastiin. Älkää invatko mua mihinkään. Tuona, te pitäis tietää, että... Mä tiedän, että olette pelastamaan tässä peliltä. Joko vettua, että mun perään tulee joku, mun pitää vaan soutaa hän saatanan lujaa. Soutaa, huoppa, edes takas nuottaa. Di-di-di-di-di-di-di. Wow. Mä haluan mennä vasemmalle. Se on vaikka mä en näe mun eteen. Siinä voi olla joku. Jos mä... Tonne asti! Tästä tulee pitkä soutu. Äänet yltyy! Nyt meni pois. Mitä mun takana joku? Kuka ei lähtenyt seuraa? Kuka ei ole mun vene alla silleen? Din din. Ei! Snoop Dogg! Mä tiedän sun jahti on täällä! Älä veippaa! Eiku, smoke weed! Mä en näe mitään nytte! Ei, mä kuulin, että joku meni veteen. Joku nappaa mut. Mä en näe minnekään.
Souda. Miks tää soud? What the fuck? Se on Kraken! Ja jatketaan matkaa, ku ei mitään olisi tapahtunut. What the fuck? Jep, kaikki kuolee. Jep, mäkin toivon. Koska sataka hullu. Pelaako vetää, että kohta alkaa sataa. Mä en edes puhunut suomea. Pelaako vetää, että mun vieressä joku tyyppi? Ei. On. Tuo mikä vittu toi on? Sä sanoit, että sä halunnut uijat. Tää on pelottavaa. Mene. Et auta mua! Mene pois! Se on se tyyppi! Potkaise sitä! Mun äidin lähtee. Mun korkko on kuiva. Mene! Et auta mua! Mene pois! Jolla on tämmönen vesifobia. Ei tykkää tästä. Mulla ei oo niinkään. Mene pois! Se on se tyyppi! Mä huitasin sua tällä melalla päähän. Mä en edes tiedä minne suuntaan mä oon menossa. Toivottavasti tonne. Ei ku. Mene sä eteenpäin, sä tait mennä eteenpäin. Come on, souda jo. Miks mä en yritä sitä? Me ollaan nyt täällä. Jipii. Au. Ei. Onno. Sano, että täällä on vesiputous täällä. Vesiputous. Jee. Lyönkö vetoa? Tää missä me ollaan? Okei. Okay. Soudellaan vaan täällä. Toivottavasti täytyy. Onks tuolla jotain? Mä tiedän, miksi siellä on jotain. Mitäs me nyt otetaan seuraavaksi? Oh no. Missä ottana? What? What? Mikä toi ääni on? Lähe irti! Jahtaaks meitä joku? Mä en tiedä mikä toi ääni oli. Missä? Vittu kun mä oon kännissä tän kanssa. Jep. Kristinusko, paras uskonto. Ei sponsoroida. When there's no baby, I have to. Oh God. Lynn. Yep, me tollaa vaamo. En mistä oikeastaan meidän vaamo. Mun mielestä, että meidän vaamo. Ja tyttöystävä. Yeah, boy. Okei, okay, mut en mä tiedä, mä voisin jättää tän tähän. Tää on loistava peli. Niin, mut ihan sama. Okei, okay, mutta jos tykkäsit, niin tykätkää tilatkaa, kenen mä sanon tähän lisää. Mä oon Kossunut 7, moro, loppureijoissa. We'll be right back.